No niin, terve, tässä Janne Immonen ja Rock Your Day. Tällä videolla käydään läpi oravan pyörän eri tasoja ja miten sä voit liikkua niistä eteenpäin. Oravan pyörän ensimmäinen taso on, mitä monet ei edes tajua, että se oravan pyörä on vasemmiston orja. Eli sä oot työtön ja sä saat jotain työkkärilahaa, sossurahaa, mutta jos sä teet yhtään päivää töitä, niin annetaan ihan kunnolla penaltia, että nyt menepäs paikalle sinne ja eläpäs tee yhtään töitä. Ja siellä saattaa olla semmosiakin tapauksia. Mulla on omakohtaisia kokemuksia. Yksi nuori tuli mulle kesätöihin ja hän teki muutama satasen siinä töitä. Ja ne otti hänen äidiltä ne rahat pois. Eli tarvitaan niitä äänestäjiä, joita pidetään köyhänä siinä. Ja miten sä pääset sieltä eteenpäin? Ihan yksinkertaisin maalla lähdetään töihin ja ruvetaan tekemään sitä rahulia. Ja asiat alkaa pikkuhiljaa silloin muuttua. Ja monta kertaa monet sanoo, että eihän se ole helppo, jos siitä saa saman palkan kuin kotiin. Eihän siinä ole mitään järkeä mennä töihin. Mutta järki on siinä, että me saadaan sitä kautta sitä vapautta ja päästään siitä oravan pyörään ensimmäiseltä tasolta pois. No mitä sitten sen jälkeen? Me päästään töihin, me ruvetaan tienaamaan hyvin, rahaa rupeaa tulemaan ihan kivasti, elämä rupeaa hymyilemään, mutta sitten me ruvetaan, ostetaan entäks se auto siitä ja kohta työkaverit sanoo, että pitäisi asuntokin ostaa ja ostetaan liian kallis asunto ja liian kallis auto ja kaikki meidän rahat menee siihen niiden asunnon ja auton maksamiseen ja joka kerta on ihan hirveä pääsärky ja se ei ole taas yhtään enää kivaa. No mitä sitten pitäisi tehdä? No silloin pitää ruveta miettimään niitä omia kuluja, että minkä verran sitä oikein tuhlaa sitä rahaa, ettei kaikkea pistä menemään eikä kaikkea pistä asuntoon ja autoon. Mäkin yhdessä vaiheessa huomasin sen tilanteen, että mulla oli hyvä työpaikka, mutta mulla oli kanssa hieno auto ja hieno asunto, mutta mulla ei ollut ikinä rahaa. Mä myin hienon auton pois ja mä laitoin oman hienon asunnon vuokralle ja muutin sitten itse paljon halvempaa asumaa. Ja mä pääsin sillä tavalla taas eteenpäin. Mä sain siitä vapautta, että minun ei tarvinnut käydä töissä ja mä perustin mun oman firman. Ja siitä tuli taas se seuraava oravan pyörän taso, kun mä perustin sen oman firman, ne mitenkä ollakaan. Mulle tuli taas vapautta. Se oli oikein jee, mä voin tehdä mitä vaan. Mä matkustelin ympäri maapalloa, tein bisneksiä, soittelin kauppoja. Elämä oli oikein mukavaa. Mutta sitten mä taas rupesin miettimään, että ei vitsi, pitäisi saada vähän lisää rahulia. Ja rupesin palkkaamaan työntekijöitä. Sitten yhtäkkiä niitä työntekijöitä oli 8 vai 10. Ei vitsi, mä huomasin, että mä oon taas jumissa tässä. Ne vaatii työjohtajaa, ne vaatii sitä toimaria, kuka siellä paikalla on. Ja mä en yhtään tykännyt siitä, koska mä en enää pystynyt ihan samalla tavalla reissaamaan ja pyörimään ja ei ollut enää sitä vapautta. Sitten, tai jos sä haluat siitä päästä eteenpäin, niin seuraava taso voi olla, että sun pitää palkata se toimari tai pitää palkata se operation manageri, kuka rupeaa pyörittämään ne kaikki firma-asiat. Toinen vaihtoehto on ulkoistaa ulkopuolisille toimijoille ja rakentaa systeemeitä, että sä saat asiat pyörimään, että sinun ei tarvii olla orkesteria jossakin tietyssä paikassa johtamassa. Ja tässä oli oikeastaan kaikki tasot tällä erää. Tästä tulee lisää tasoja, kun ruvetaan miettimään sijoittajia, mutta nämä on oikeastaan ne yksinkertaisemmat. Kommentoi omaa tasoa, missä olet menossa tällä hetkellä ja minne haluat mennä. Ja muista aina, joka ikinen hetki, joka ikinen aika, kaikki lähtee sinusta, että mitä sä haluat, niin tee töitä niiden eteen. Muista kommentoida ja muista tykätä ja muista seurata. Ei muuta kuin rock your day every day.